Olen Mark Rossi, olen terveystieteiden maisteri, urheilufysioterapeutti, sertifioitu sellainen, että on vielä OMT-fysioterapeutti. Fysioterapia on tehnyt semmoisen 28 vuotta. Tämä atletiikan koulutus tuo sitä syventävää tietoa. Että on käynyt valmennuskoulutusta ja on käynyt fysioterapiakoulutusta, on kouluttanut itse paljon. Ja sellaisia tiettyjä ilmiöitä ja asioita on tullut esille, mutta atletiikan koulutus niin kun purkaa sen vielä pieniin osiin ja ihan atomeiksi. Nyt löytyy niin niille perusteille vielä tarkemmat perusteet ja löytyy se fysiologia, biomekaniikka, mikä sitten taas perustuu siihen vahvan kokonaistutkimusnäyttöön ja siihen äärettömän osaamiseen, mikä atletiikan kouluttajilla on. Että oikeastaan parempaa koulutusta ei ole tarjolla, niin tämä oli ihan niin selkeä juttu, että on pakko käydä. No kyllähän atletiikan koulutuksessa parasta on se ääretön tietomäärä, mitä koulutukset sisältää. Oleellinen on, että siellä on myös se käytännön demo. Eikä se tehdään käytännössä asioita, näkee käytännössä miten niitä tehdään, niin kyllä siinä pystyy sit soveltaa siihen omaan työhön. Ja sitten jos on vaikka urheilijoita, joiden harjoittelun toi vaikka demokin sopii, niin kyllähän se tuo niin aina lisää. Ja tietysti sitten teorian puolelta niin ehkä vahvistaa niitä omia juttuja tai sitten huomaa jotain muuta, mitä ei osannut ajatella. Että kyllä tuo niin sellaista tietynlaista monipuolisuutta, mutta myös sellaista kriittisyyttä siihen omaan tekemiseen. Ja se, että alkaa kyseenalaistamaan myös asioita, jotka on ennen pitänyt vähän niin kuin itsestään selvinä, mutta nyt kun niitä avataan, niin huomaa, että loppujen lopuksi ei oikeastaan tiedäkään vielä juurikaan mitään. Kyllä kaikki atletiikan kouluttajat, niin siellä on ihan ääretön osaaminen ja semmoinen motivaatio hankkia sitä tietoa ja semmoinen tiedonjano. Ja sitten se yhdistyy vielä siihen käytännön osaamiseen. Eikä on aina sanonut, että moni osaa niin teoriassa asiat, mutta sitten se käytännön puoli voi olla haastava. Tai sitten on näitä, jotka on käytännössä hyviä, mutta ei tiedä teoriaa, mutta atletiikassa niin molemmat yhdistyy. Ja sitten se tiedon päivitys koko ajan, siellä on se viimeisin käytettävissä oleva tieto. Kaikki, jotka tekee fysiikkavalmennusta, kaikki, jotka on niin valmennuksen kanssa tekemisissä ja kaikki, jotka haluaa oppia lisää. Ja tietysti myös fysioterapeuteille, jotka toimii urheilijoiden kanssa tai ovat jossain määrin kosketuksissa ihmisten kanssa, jotka valmentaa. Tämä luo niin hyviä perusteita sille, että ei tarvitse enää niin miettiä ja arpoa mitään, vaan sieltä tulee ihan suoraan faktatietoa ja oppii myös hyödyntää sitä tutkimustietoa ja sitten tietysti ihan verkostoitumisen kannalta, että niissä koulutuksissa on paljon muita alan osaajia ja sieltä tulee ihan hyvät verkostot. Et sitten jos ei itse tiedä, niin sitten on jo tyyppimielisiä, jolta voi kysyä.